jos te jaksatte, niin te voitte katsoa ton Destiny-videon tuolta alhaalta. Se on semmonen joku vähän yli 40 minuuttia pitkä. Mutta se aika hyvin itse asiassa tuo esille erinäköisiä asioita, mikä on mun mielestä semmonen asia, jota ihmiset, jotka vaan diilaa tarpeeksi pitkään oikeiston kanssa, huomaa ja väkisinkin. Ja joka on myös semmonen, mulla on ollut ihan vastaava kehitys, mitä Destinillä on ollut asian suhteen. Toki mä en ole niinku samassa määrin tehnyt sitä asiaa, ja mä tiesin jo oikeastaan ennen kuin mä olin minkäännäköinen julkisuuden henkilö, ja en mä nyt oikeastaan pidä itteni varmaan vieläkään, mutta siis kuitenkin ennen kuin mä tein mitään niinku näkyvää netissä, niin huomasin jo sen, ja myös ehkä sekin, että kun olihan mä itsekin vähän sellainen, siis kun mulla oli samantyyppisiä näkemyksiä, mitä alt-rightilla on. Toki sitä ei silloin liikehdintänä ollut, tai sitä ei ollut semmoisen liikehdintänä, että sitä olisi kutsuttu sellaiseksi. Ja jos mä nyt nopeasti kuitenkin sitten niille, jotka ei välttämättä nyt katso tätä Destiny-videota ja muuta, niin summaan, mitä on tapahtunut, niin viimeisen yli puolentoista vuoden aikana Destiny on käynyt aika paljon julkisia keskusteluja erilaisia alt-right-tyyppien kanssa. Ja käynyt tämmöistä niin kuin väittelyä ihan suorissa striimeissä. Ja mä edelleenkin lasken Sargon of Akkadin alt-rightiksi, vaikka jotkut ei jostain syystä halua. Ja Sargon niitä väittää, että se ei kuulu, mutta sen argumentit on aika samoja. Siis se argumentoi aika samalla tavalla, se tekee videoita aika samoista aiheista. Ainoa, mitä se ero on, vaan se, että se itse sanoo, että se ei ole osa alt-rightia. Mutta mun mielestä tämä ei riitä, että vaan itse mainitsen enää. Mutta joka tapauksessa tämän tyyppisten henkilöiden kanssa sieltä löytyy myös sitten Jean-François Caribita, ja sieltä löytyy Andy Worski, ja sieltä löytyy myös Tonka Soota, joka on käsittämättömän typerä ihminen. Ja monenlaista, siis aika lailla läpileikkaus kaikesta, mitkä niinku, kaikista alt-right-tyypeistä, mitkä niinku tällä hetkellä YouTubessa jyllää. Ja tämän seurauksena oli se, että tosiaan aika monessa vaiheessa nämä tyypit massaraportoi kaikkea, mitä Destiny teki. Ja oli todella iloisia, että hänen Twitteri bännättiin, vaikka samaan aikaan ne koko ajan puhuu siitä, että sananvapaus ketään ei pitäisi bännätä ja näiden kaikkien pitäisi pysyä alustalla, ja sitten kun se tapahtuu, niin sitten yhtäkkiä he itse ovat mukana tekemässä sitä ja he iloitsevat siitä, ja sananvapaudesta ei enää mainita sitten sanaakaan. Ja sitten tosiaan hänen perhettään kohdalla hyökättiin, doksattiin, kaikkea mahdollista. Ja missään vaiheessa Destiny ei tehnyt mitään muuta kuin puhui alt-rightia vastaan. Ja tämä myös menee sitten vähän erityisesti siihen, että kun alt-right aina itkee, että Antifa hyökkää heidän kimppuun, vaikka heitä ei mitään muuta kuin puhuu alt-rightin puolesta, joka on sitten vähän niin. Tämä ongelma siis, ja tämä mitä Destiny huomasi, on se, että niinku tämmöinen niin sanottu ajatuksien markkinat, marketplace of ideas, ei toimi, koska nämä tyypit ei ole mitenkään aidosti mukana siinä keskustelussa. Kuten sanottu, tämän sananvapauden kannalta, siihen ei uskota, siihen ei uskota kuin vain silloin, kun se on hyödyllistä itselle. Moneen asiaan siis siitä vaikka, että jos Destiny puhuu siitä, että sillä pitäisi olla oikeus tehdä mistä tahansa huumoria, tai sillä pitäisi olla oikeus käyttää näitä termejä, niin sehän suhtaudutaan sille, että tämä on hyvä juttu, mutta sitten sen jälkeen, kun joku vaikka pitää hauskaa niin sanottujen pelaajien kustannuksella, niin sitten heti ollaan tosi vihaisia. Ja tämä on itse asiassa sama, mistä minkä huomaa aika monesti. Jotkut ihmiset puhuu siitä, miten netissä närkästytään kaikesta, ja he itse närkästyy närkästymisestä, plus he itse närkästyy vaikka siitä, että jossain ketsuppivainoksessa on vääräihoisia ihmisiä. Ja tämä on semmoinen jatkuva semmoinen juttu, että myöskään faktoilla ei ole merkitystä. Mä itse seurasin Destinin näitä keskusteluja ja väittelyitä, mitä tapahtui, oikeastaan melkein kaikki. Katoin suorana tai katoin jälkikäteen tallenteena. Ja mä itsekin huomasin tosi vahvasti just tän, että minkä Destiny itsekin huomasi sen, että hyvin vahva semmoinen feels over reels. Aika sama, mitä me huomataan perussuomalaisissakin tänä päivänä Suomessa. Eli se, että faktoilla ja merkitystä tunteilla on.
Ja se on aika hyvä niin kuin tiivistys siitä, minkälaisia nämä keskustelut yleensä on. Niitä faktoja käytetään, mutta niitä käytetään vaan tosi semmoisessa kirsikanpoimimismielessä. Monesti esimerkiksi saatetaan linkata joku artikkeli, uutisartikkeli jostain vain otsikosta, siis kuva jopa vaan otsikosta, eikä ollenkaan itse artikkelia. Tai sitten vaan linkata artikkeli sille, että on luettu vaan otsikko, mutta ei mitään muuta. Ja sitten ei myöskään ymmärretä oikeasti niitä tilastoja, mitä käytetään. Ei ymmärretä ihan perusasioita, mitä liittyy tilastotieteisiin, minkälaisia erilaisia keskiarvoja on olemassa. Ei edes ymmärretä sitä, miksi joskus on hyvä puhua suhteellistetuista luvuista eikä absoluuttisista luvuista. Esimerkiksi se, että vaikka kuinka monta asetta on suhteessa väkilukuun, kuin se, että kuinka monta asetta on absoluuttisesti, eli niin kuin vain numeromäärä. Ja tämä kaikki on osa sitä, mitä mä itsekin huomasin, että ihmisillä on tapana epärehellisesti tai olla silleen mukana väittelyssä tosi niin kuin motivoiduilla perusteilla, eli siinä vaikka, että sä oot väärässä ihan sama mitä sä sanot. Sä oot väärässä, tai tää, niin kuin tää puoli on väärässä ihan mitä sä sanot. Sä oot jotain suvakkivasemmistoa ynnä muuta, mitä sanot ei voi olla totta. Ja semmosia tiettyjä asioita, missä vaan pyritään sit hyökkäämään, asetetaan toiselle vastapuolelle paljon raskaampi osa, ihan siis, niin kuin siis sillä niin kuin työllisesti, että niin kuin, jos mä vaikka puhun siitä, että MV-lehti on tosi paska lehti, se ei noudata journalistisia periaatteita ja muita, jolla ei vastata millään tavalla muuten kuin se, että linkitä joka ikinen MV-lehden valhe. Ja sitten vähän sillä, linkitä se joka ikinen vaikka Hesarin valhe. En. Linkitä se joka ikinen MV-lehden valhe. Et sitten tää on vähän sille, joo. Täskähän mun nyt niinku tässä 15 tuntia, 20 tuntia käydä läpi joka ikinen MV-lehden artikkeli. Ehkä en kuitenkaan. Ja tää oli semmoista, mitä mä totuin näkemään. Ja siis mä totuin näkemään sitä, että vaikka mä joskus käytin ihan hirveän monta tuntia, kävin joka ikisen väitteen läpi, selvensin, että hei, huomaathan, että tässä sulla sä hyppäät väärin johtopäätöksiin, hei, huomaat, että linkittämässä lähdetieto ei ole pätevä, koska sä väität tätä ja tää väittää tätä, tää lähdetieto ja näin ja tuet toisiaan. Vaikka mä kävisin tosi kivuliaan prosessin, missä mä tosi, tosi kärsivällisesti kävisin nämä kaikki läpi, sillä ei ole mitään merkitystä. Se vaan päättyy, että no vitun suvakki paska jotain tyylisesti ja sit se on siinä. Joten sen kokemuksen, kun sä käyt tarpeeksi monta kertaa, niin sulla itsellekin tulee yleensä sit jossain vaiheessa silleen, että ehkä tämä dialogi ei toimikaan. On ihmisiä, joiden kanssa se toimii ja sä huomaat sen sitten jossain vaiheessa. Mä oon niin monta kertaa väitellyt internetissä, että mä yleensä opin vähintään toisella kerralla, että onko tämän ihmisen kanssa ihan mahdotonta keskustella. Ja sen huomaa siinä vaiheessa, miten se oikeastaan niinku käsittelee, mitä sä sanot. Millä tavalla se niinku ottaa sitä vastaan. Ja minkälaisella motivaatiolla se selkeästi on liikkeellä. Ja tää on semmonen, mitä ei välttämättä kaikki ymmärrä, ellei ne oikeasti väittele netissä. Ja mä oon huomannut sen myös, että ihmiset, jotka on jotenkin vähän silleen, että mä nyt oon vähän tässä aidan päällä ja kyllä niinku kaikki voi, kaikki hyvät ajatukset aina voittaa, niin ne ei oikeastaan tunnu sille, että koskaan oikeasti sitten teke sitä itse, jolloin ehkä tajuisi, minkälaista homma on. Mä oon itse huomannut sen, että mulla on monessa mielessä, se on ihan sama mitä esimerkiksi mä argumentoin jonkun asian puolesta. Jos joku huomaa, että niin mun argumentit on semmoiset, että niitä vastaan on vähän vaikea hyökätä tai se vaatii vähän enemmän ajatustyötä, niin ne hyökkää jotain muuta paljon helpompaa asiaa kohtaan. Tämä on hyvin tyypillistä. Ja se on mulle sinällään edullista, koska mä en menetä sinne itse mitenkään mielenrauhaa. Mä ajattelen vaan, että okei, tämä tyyppi koki mun argumentit liian vaikeiksi, jonka takia se ei osannut tehdä mitään muuta kuin tätä. Ja mä enemmänkin koen se tietyllä tavalla mielihyvää, koska se on mulle semmoinen suora ostos, että tämä tyyppi käytännössä sanoi, että mä hävisin tämän pelin tietyllä tavalla. Ja mä olen sille. Ja siis totta kai meillä on ihan ihmisluonteeseen kuuluvaa, että meillä on monenlaisia defenssireaktioita, varsinkin jos meillä on jotain semmoisia tosi
niin kuin meitä itseään määrittäviä asioita, mihin me uskotaan, ja semmoisia asioita, semmoisia ihan identiteettiä määrittäviä asioita. Totta kai me suututaan, jos joku rupeaa osoittaa, että tämä on ihan väärin. Esimerkiksi jos mietin sitä, että joku sanoo, että filosofia on ihan vitun turha asia, niin kyllä mä voisin sanoa, että mitä vittua, että ei varmasti ole. Ja sillä tyypillä saattaisi olla ihan valideja pointteja, jos mä itsekin olisin, että tuossa on ihan pointteja, mutta mä silti olisin sillä, että ei vittu, kun ei filosofia voi mitenkään olla turhaa. Ja sit mä liikaa jähmetyn siihen. Ja joskus kun mä huomaan itsessäni tämmöisen tilanteen, niin mä jotenkin yritän ottaa vähän henkeä, niin kun yrittää sillä vähän uudestaan skarpata ja katsoa, mistä on kyse, tai pitää taukoa, jos se on mahdollista. Sillä, että niin kun, jos on joku tämmöinen, ei mikään nyt tapahtuva keskustelu, niin kuin tämmöinen reaaliaikainen chatti, niin mä oon sillä, että venotaan nyt vaikka puoli tuntia. Mä vaikka tein jotain muuta tässä välissä, palan tähän asiaan, niin mä huomaan yleisesti, että okei, okay, no, on ihan järkeviä pointteja, että kyllähän mä voin tästä keskustelua, tästä asiasta. Ja Suomessakin on lukuisia henkilöitä, joiden kanssa ei voi sinällään keskustella, että he vaan yrittävät ruokkia itseään. Laura Huhtasaari on tämmöinen esimerkki, Junes Lokka on tämmöinen esimerkki, Margot Viit on tämmöinen esimerkki, Tiina Viik on tämmöinen esimerkki henkilöstä. Ja nämä tyypit, ne vaan yrittää jatkuvasti velloa tietynlaisessa katkeruudessa, vihassa, kaikessa hyvin sakeassa, ja ne jollakin tavalla ottaa ne argumentit sisään, mutta sitten ne filtteröi sen jonkun ihan ihmeellisen läpi, ja sen jälkeen on silleen, tämmösiä nää on, tää on just tätä, miettikää, mitä Suomikin voisi joskus olla, miettikää, mitä tapahtuu, katsokaa kaikkia näitä väärävärisiä ihmisiä, jotka tulee tänne tai jotain muuta. Toki he eivät sitä suoraan sano, mutta se on jotain semmoista, mitä yritetään peitellä hyvin paljon. Tämä termi tosiaan, dog whistle politics, on ihan hyvä jenkeistä, missä puhutaan just siitä, että kun sä et voi suoraan vaan sanoa, että mä en halua vääränvärisiä ihmisiä tähän maahan, niin sä voit käyttää jotain muuta termiä, sä voit sanoa, että maahanmuutto on hyvä asia, koska se menetään kaikki työpaikat sen takia. Ja tämä on semmoinen heitto, minkä sä voit heittää paljon paremmin ja ilman, että siitä tulee ihan hirveästi sellainen niin kuin, ihmisiä sitä vastaan ja hyökkäisi sitä vastaan niin paljon. Ja se onkin semmoinen asia, että jos sä sanot sen kerran, niin se voi ehkä vaikuttaa joltain erilaiselta asiaan, mutta sitten kun se on ainoa asia, mihin se koko politiikka perustuu, sun kaikki sun ulostulot perustuu ainoastaan siihen, että sä puhut siitä, että maahanmuuttoa vastaan, sä puhut siitä, että näiden ihmisten ei pitäisi tulla Suomeen, ja näiden ihmisten ei pitäisi tulla Suomeen. Ja tehdään pikkuhiljaa kysymys, että mitä sä oikeastaan tarkoitat tällä kaikella? Mikä tämän kaiken pointti on? Mitä sä oikeastaan haet? Ja sitten jos huomaat, että se tyyppi oikeastaan hakee sitä, että se ei halua yhtäkään ulkomaalaista tänne, niin sitten voit miettiä, eroako tämä ihan kauheasti siitä, mitä jotkut rasistit haluaa, tai jotkut, jotka haluaa valkoisen etnovaltion. Ja siis, niin kuin, jos katsotaan vaikka natsijärjestöjäkin Suomessa, niin nekin tekee tätä. Ei nekään ihan suoraan sano asioita. Siellä on paljon semmoisia kerroksia, minkä ympärille sitä yritetään rakentaa. Ja jos te luette esimerkiksi vaikka harrastuslehteen, ihan sama asia. Siellä on monenlaisia kerroksia, missä niin kuin päällystetään sitä oikeasti aika hirveätä sanomaa, mitä siellä on. Ja yritetään jollakin tavalla pitää sitä vähän piilossa. Yritetään vaikka ihan niin kuin vakavasti miettiä, että voisiko kansanmurha olla jotenkin niin kuin ihan legitti vaihtoehto saavuttaa rauha yhteiskunnissa. Se, että miten ylipäätänsä kannattaa miettiä sitä, että antaako joillekin jotain alustaa tai muuta, niin riippuu, että mikä on se niiden ideoiden ja niiden ideologian lopullinen päämäärä. Jos se natseilla esimerkiksi on kansanmurha, niin ehkä me voitaisiin miettiä, että onko se semmoinen, mitä me halutaan edesauttaa. Ja jos kyseessä on rasistit, niin se ei välttämättä ole kansanmurha, mutta halutaanko me edistää semmoista yhteiskuntaa, missä ihonväri tai joku muu tämmöinen rodullistettu piirre koetaan semmoisena, että sä oot vähempiarvoinen kuin muut. Halutaanko me edistää semmoista? Jos me ei haluta edistää, niin meidän kannattaa miettiä sitä, että halutaanko me sitten antaa näille tyypeille jalustaa. Halutaanko me antaa niille hirveästi palstatilaa, halutaanko me antaa niille hirveästi megafonia. Ja vasemmisto on aika koherentisti puhunut tästä sananvapaudesta. On puhuttu siitä, että ei anneta alustaa, joka ei ole sitä, että me halutaan tämmöinen stasi, joka valvoo kaikkien ajatuksia. Me halutaan ajatuspoliisi, ei ole sama asia.
kelläkään päätoimittajalla ei ole velvollisuutta alkaa julkaisemaan sun rasistista paskaa. Semmoista velvollisuutta ei kuulu sananvapauteen. Ja tämä, että pointtina niin kuin ylipäänsäkin vapaudessa on se, että me ei voida sallia kaikkea vapautta sen takia, että jotkut vapaudet vähentää muiden vapautta. Ja sama on sananvapaudessa. Jos sä annat rasististen ajatusten kyteä, niin sä vähennät niiden sananvapautta, jotka kuuluu näihin vähemmistöihin. Jos sä annat epädemokraattisten äänten kuulua, niin taas kerran sä vähennät sitä demokratiaa. Sä vähennät sananvapautta, kun sä annat semmoisten ajatusten kasvaa, jotka haluaa tuhoa sananvapautta. Sinällään aika looginen pointti. Ja myös se, että sananvapaus ei ole mikään maailman tärkein asia. Se ei ole joka ikisessä asiassa prioriteetti ykkösenä, sen takia me yleisesti, tämä on tosi kulutettu pointti, mutta sen takia me yleisesti pidetään niin, että esimerkiksi uhkailu ei ole ok, tai että kunnianloukkaus ei ole ok. Se, että sä väität, että joku on tehnyt jonkun rikoksen tietäen, että se oikeasti on tehnyt, ja sä yrität vaan lavastaa, se ei ole ok. Ja sä et voi perustella vaan sitä sillä, että no, koska sananvapaus on väärin syyllistää ihmisiä rikoksesta, mitä ne ei ole tehnyt tietoisesti. Ja tätä rataa. On olemassa oikeistoa, joiden kanssa voi keskustella asioista, joiden kanssa voi argumentoida, ja jotka jollakin tavalla ihan selkeästi pyrkii niin kuin, oikeasti ymmärtämään, mitä sä sanot, ja kykenee faktaperusteiseen väittelyyn. Mutta sitten on oikeistoa, joka ei kykene, ja sitten on myös vasemmistoa, joka ei kykene. Olen puhunut joidenkin stalinistienkin kanssa, joilla voi olla vähän vaikea ymmärtää, että ei se Pohjois-Korea nyt oikeasti ole mikään maailman paras valsio, ja länsimaat vaan valehtelee asiasta tyyliin. Et kyllä niin kuin ihmisiä löytyy. Ihmisiä löytyy. Ja siis niin kuin mun mielestä, joo, siis niin kuin on ihan yhtä paha antaa silleen alustaa jollekin stalinisteille puhua tietyistä asioista. Niin kuin, joo, kyllä. Niidenkin looginen päämäärä. No, stalinistien looginen päämäärä sinänsä, että miettii ideaalitapauksessa, niin se ei kuitenkaan ole kansanmurha. Että se on kuitenkin semmoinen, että pyritään kommunismiin, mutta keinot on aika kyseenalaisia. Mutta sitten taas, niinku, jos miettii taas, niinku, jos vertaa natseihin, niin natseilla on kuitenkin se, että ne pyrkii kansanmurhaan, koska ne pyrkii rakentamaan sen valkoisen etnovaltion. Et siinä ei sinällään ole mitään, niinku, mitään semmoista, mitä ei tapahtuisi. Siis se vaan tapahtuu se kansanmurha, koska sä et voi perustaa valkoista etnovaltiot ilman, että sä hävität ne kaikki muut rodut, jotka sillä hetkellä on siellä. Tai niinku, ensin kysytään niitä poistumaan. Ja siis edelleenkin mä haluaisin huomauttaa, että on ihan sama, mitä Natsi-Saksassa tehtiin. Natsi-Saksassa puhuttiin siitä, että me ei oikeasti niinku murhata näitä kaikkea, että me vaan pyydetään niitä lähteä pois. Ja te voitte kuvitella, että mitä tarkoittaa se, että joku valtio pyytää jotain tietyn rodun edustajia lähtemään pois. Tai pyytää lähtemään, tai jotain heikomman genetiikan ihmisiä lähtemään pois. Kun siis tapettiin myös muitakin kuin juutalaisia, tapettiin myös vammaisia ihmisiä, tapettiin seksuaalivähemmistöön kuuluvia ihmisiä ja sitä rataa. Ja siis se on just se pointti siinä, että niinku, nämä erot päämäärissä on niin erilaiset. Et jos mietitään sitä, että ja minkä takia just tämmöinen kaksi ääripäätä keskustelu tuntuu niin naurettavalta. Se, että sulla on joku äärisuvaitsevainen ihminen. Siis silleen, että mä nyt äärettömän paljon suvaitsen ihmisiä, joka on katsotaan vielä, että kameralinssi oli tuolla, mä en katso kakaan esille kierro. Niin, äärimmäisen suvaitseva ihminen, ja silleen, wow, tää on tosi radikaalia. Ja sitten tässä toisella puolella tyyppi, joka haluaa tappaa kaikki vääräväriset ihmiset. Nyt ei ihan mene nämä niin kuin asiat yksi yhteen tässä. Ja vaikka sä haluaisit viedä sen argumentin johonkin, niin kuin, jos me vaikka haluttaisiin leikkiä, että näin ei ole, mutta jos me haluttaisiin leikkiä, että jotenkin äärisuvaitsevainen ihminen vaikka haluaisi tappaa kaikki
natsit tai jotain tämmöistä, niin se ei tietenkään nyt ensinnäkään eroa niistä ihmisistä, jotka toisessa maailmansodassa taisteli, mutta siinäkin tilanteessa henkilö, joka ei enää identifioidu natsiksi, niin häntä ei tapettaisi, koska hän ei enää olisi natsi. Mutta natsismin perusteella taas, jos olet väärää väriä, niin ei sun väri oikeastaan voi sun päätöksestä vaihtua, niin sut vaan tapetaan, sulle ei ole kauheasti vaihtoehtoja. Nääkin on erilaisia asioita. Vaikka sä veisit minkälaisilla mielikuvitustekniikoilla ja hirveällä aivojumppaamisella äärisuvaitsevaisen johonkin tosi radikaaliin muotoon, niin sä et saa silti siitä missään vaiheessa yhtä radikaalia, kun sä saisit natsista. Joten tää on se syy, miksi et sä vaan voi niinku laittaa näitä kahta rinnakkain. Varsinkin myös se, että antifasismia on vaan olemassa niin kauan kuin fasismia on olemassa. Että sinällään, että jos fasismi nyt niin kuin lakkaisi tästä olemassa, niin ei antifasismia ole olemassa. Ei ole olemassa mitään ideologiaa, jonka nimi on antifasismi. Et me voidaan perustaa joku valtio, joka perustuu antifasismin ideologiaan. Se on täysin reaktiivista fasismiin. Se on sellaista, joka vaan taistelee fasismia vastaan. Että siis toki antifasismissa, no siis en mä tiedä, siis antifasismissa totta kai suuri osa on vasemmistoa, mutta siis siellä on myös oikeistolaisia tyyppejä. Ja niitä on vähemmän, ne on vähemmistössä, mutta se ei ole mitenkään logisesti epäkoherenttia olla antifasisti oikeistolainen. Koska 1 minuuttia, niin ei just tosi hyvä aika. Tämä on semmoinen asia, että, niin kuin tämä, että kun me puhutaan siitä, että dialogia ei välttämättä pidä käydä tämmöisten ihmisten kanssa, niin se ei myöskään tarkoita, että me sanotaan vaan, että okei, nämä ihmiset pitäisi vaan sitten pistää päiviltä tai jotain. Se ei ihan tarkoita sitä. Ja mun mielestä ehkä on huvittavaa puhua tästä ihmisten kanssa, joilla on jotenkin niin vitun jumissa niiden aivot. Mä en tiedä, missä vitun solmussa ne on vaan ihan vitumaisessa solmussa. Mutta se vaan tarkoittaa siis sitä, että siitä ei välttämättä ole mitään hyötyä ja päinvastoin. Yhteiskunnassa voi kuitenkin tehdä asioita monologinkin kautta. Joku vähemmistöön kuuluva voi antaa puheenvuoron, missä hän puhuu niin kuin hänen ryhmänsä ja niiden puolesta, joita sorrataan vaikka saamelaiset. Ne voi puhua tästä asiasta, eikä niiden tarvitse käydä dialogia jonkun vitun Terä Sammanlahden kanssa, tai sitten alkaa käymään jonkun muun tyypin kanssa, joka vaikka vastustaa heidän aikomuksiaan. He voivat vaan tuoda esille, että hei, tää on meidän näkemys. Ja se dialogi ei ole mitenkään pakollista siinä. Jos mä haluan, että ihmisillä on tasa-arvo, mun ei tarvitse käydä dialogia jonkun natsin kanssa, joka on se mieltä, että ei, ihmisellä ei ole tasa-arvoa. Ja sit kokee, että me saadaan joku, ja tästä teesistä ja antiteesistä jonkunnäköinen todella vitun fiksu synteesi. Tää ei ole se niin kuin mun mielestä, miten asioita kannattaisi millään tavalla nähdä. Jollakin tavalla kyllä, jos vaikka relativisti ja tyyppi, joka uskoo objektiivisiin moraalisiin arvoihin käy dialogia, niin joo, se voi olla ihan rakentavaa, kunhan joku ei usko johonkin divine command theoryin, missä objektiiviset moraaliarvot on olemassa, koska on olemassa pyhä kirja, joka sanoo näin. Toki se voi olla mielenkiintoinen keskustella, ei siinä mitään. Mutta siis niinku tämmöiset ideat voi niinku järkevämmin käydä dialogia ja saada jotain toisistaan irti. Tai vaikka miten Robert Nozick on käynyt hirveän paljon debattia Rawlsia vastaan. Hänen näkemyksistään siitä, miten ihan yhteiskuntaa pitäisi rakentaa. Tai monen näköisiä muitakin akateemisia debatteja erilaisten henkilöiden välillä. Niiden päämääränä ei välttämättä ole kansanmurha. Niin se on sinällään vähän niin kuin järkevämpi asia käydä dialogia. Siinä on niin isoista asioista kyse.
Tai sitten dialogi jonkun ihmisen kanssa siitä, että pitäisikö seksuaalivähemmistöillä olla oikeus olla olemassa. Siis niinku... Nämä on tämmöisiä asioita, mihin ihmiset, joilla on ihan vitun jumissa aivot, aivan vitun jumissa aivot jonkun käsityksen kanssa neutraaliudesta, tai jonkun käsityksen kanssa siitä, että et on tämmöinen joku ajatuksia markkinat, minkä kautta ihmiset maagisesti vaan muuttaa näkemyksiään. Kaikessa naurattavuudessa on, kun mä käyn näiden ihmisten kanssa keskustelua ja vaikka osoitan jotain tiettyjä asioita, niin sit ollaan silti ihan vitun jumissa jossain asiassa. Et ei niinku, ei osata edes periaatteessa olla koherentteissa oman näkemyksen kanssa sillään, että sitten oltais ite valmiit muuttaa jotain tiettyjä näkemyksiä, jos ne osoitetaan vääriksi ja kokee, että ite ei voi tarjota mitään vasta-argumentteja, niin silti intetään jostain pointista ja pidetään siitä väkisin kiinni. Mutta tämmönen kysymys vaan sille tyypille, että mitä vittua sä teet? Mitä sä teet? Ketä sä niinku puolustat? Ja miksi sä kannatat tätä ideaa, mitä sä et itse edes toteuta käytännössä? Muuta kuin se, että sä käyt näiden tyyppien kanssa keskustelua ja huomaat yleensä, että ne ei vaihda mielipiteitään. Myös se, että sä et itse vaihda mielipiteitään, jos osoitetaan, että sä oot väärässä. Vaan sä alat inttää tai pidät itkupotkuraivarit tai lähdet vaan pois keskustelusta. En tiedä. Mä oon itse muuttanut ihmisten näkemyksiä ja mun näkemyksiä muutettu. Mutta yleensä kun näin on käynyt, niin se keskustelu on tapahtunut aika monesti kasvotusten, mutta on myös internetissäkin tapahtunut. Ja se, että molemmat on ihan aidosti ja rehellisesti ollut mukana siinä keskustelussa. Ja aidosti ja rehellisistä lähtökohdista. Ei silleen, että silleen, ai niin, ai miten mä mukaan on väärässä. Ja sit sanoo, joku sanoo joku argumentti, ja sit sanoo ite vasta-argumentti, joku sanoo argumentti. Koko ajan pitää mielessä, että tää tyyppi tällä toisella puolella on just tämmönen ja tämmönen, ja nyt se varmaan sanoo tätä ja tätä, okei, nyt se sanoo tätä ja tätä. Ja sit silleen, ai sä haluat tappaa kaikki väärän mielessä. Toinen tyyppi sanoo, en, vaan mä tarkoitin, että niinku välttämättä kaikille pitää antaa alusta. Niin, eli niille ei pidä antaa alustaa, jotka on sun kanssa eri mieltä, jotka on niinku väärässä suhun suhteen. Ei vaan, mä tarkoitan tämmöisiä tyyppejä, jotka on ollut kansanmurhaa. Ai niinku siis silleen niinku, jos joku ei jaa sun näkemystä just tästä asiasta, niin sä haluat antaa alusta. Ei kun ne, jotka haluaa kansanmurhaa, ai siis. Ja se, mä en ymmärrä, mitä jollekin jää tää levy pyörimään niin pahasti pään sisällä. Mä en ole varma, mikä tähän johtaa. Mä en tiedä, jos joku osaa antaa jonkun psykologisen selityksen tai jonkun sosiologisen selityksen, että minkälainen sosialisaatioprosessi yhteiskunnassa saa jonkun kasvamaan näin vitun liberaaliksi, mä en tiedä. Mutta mä kohtaan sitä vasemmistossakin aivan liikaa. Ja mä voin hyvin sympata Destinin näkemyksiä kyynistymisestä ihmiskuntaa kohtaan. Mä oon kauan aikaa sitten oppinut jo hylkäämään sen ajatuksen, että mä pystyn muuttamaan jonkun näkemystä vaan sille, että mä osoitan, että hei, olet väärässä, koska tämä, ja sen jälkeen he osaa tarjota mitään argumenttia, koska sillä ei väliä. Kaikki, mikä järjessä menetetään, niin voidaan korvata tunteilla, ja niin se vaan sitten menee. Ainoa, jos se henkilö on avoin, siis tämän mä oon huomannut, että avoimielisyys on myös semmoinen asia, mikä ymmärretään niin paljon monesti väärin, niin ihan päin vittua. Avoimielisyys ei tarkoita, että sä hyväksyt kaiken ilman mitään kritiikkiä, sulla on kritiikki, mutta sä oot valmis aina viihdyttämään jotain ajatusta. Ja ei sulla tarvitse viihdyttää sitä ajatusta, että voisiko kansanmurha olla ihan järkevä ratkaisu siihen, että me voitaisiin saavuttaa rauha maailmassa. Jos henkilö kykenee olemaan avoimielinen, niin mä oon lähes poikkeuksetta huomannut, että mä pystyn muuttamaan niiden näkemyksiä asioista. Mä en ole itse omassa elämässäni huomannut poikkeukset tällä asialla. Sitten on ihmisiä, jotka luulee olevansa avoimielisiä, mutta ei ole. Ne on vaan sattunut olemaan ympäristössä, joka on avoimielinen, jonka takia ne omaksuu ne tietyt näkemykset. Ne ei oikeasti ole avoimielisiä. Ne on vaan sattunut syntyä siihen ympäristöön, jossa on ollut normi vaikka olla hyväksyvä seksuaalivähemmistöä kohtaan tai olla hyväksyvä maahanmuuttaja kohtaan ja muuta. Mutta he eivät ole titultavallisesti ihan oikeasti avoimielisiä käymään jotain tiettyjä ajatuksia läpi, mitä tuodaan esille. Tai sitten tämmöinen, että ei tämä avoimielisyyskään ole mikään semmoinen asia, mikä on ihan sellainen 50-50. Tai siis semmoinen,
että joko se täysin on tai sitä ei ole ollenkaan, vaan siis tämä on niin kuin vaihtelevissa määrin. Jollakin voi löytyä avoimielisyyttä enemmän johonkin tiettyihin asioihin, jollakin voi olla avoimielisyyttä paljon vähemmän johonkin tiettyihin asioihin. Mut jos mä nyt jotenkin vielä niin kuin lopettelen, niin mun mielestä oli tosi mielenkiintoista kuunnella tätä Destinyn avautumista tästä aiheesta, ihan vaan sen takia, että se on niin kuin täsmälleen niin kuin minkälaisia fiiliksiä mulla on ollut asiasta ja samanlainen kehitys, mikä mulla on ollut. Ja se on ollut tosi hauska, kun mä oon seurannut näitä niin, niin paljon. Mä oon koko ajan huomannut sen jatkuvan muutoksen, mitä Destinyssä tulee jatkuvasti, mitä pidemmälle asioissa mennään. Ja varsinkin, kun sä oon puhunut niin debattien jälkeen niistä asioista, niin semmoinen jatkuva niin kuin semmoinen sen uskon mureneminen siihen dialogiin on ollut jotenkin hauskaa ja mielenkiintoista katsottavaa. Ja sama mikä oli itselläkin, siis tosi vahva uusliberaali usko dialogia ja sitten sillä jatkuvat kanssakäymistä vaan murentaa sitä. Ja edelleenkin siis tämä dialogi on vähän meemimäinen juttu puhua. Siis dialogi toimii, mutta se riippuu keiden kanssa. Se riippuu ihan täysin keiden kanssa ja millä asenteella joku tulee siihen dialogiin. Kyllä, jos joku natsi tulee ihan avoimen mielen dialogiin, kyllä on oikeasti mahdollista muuttaa sen mieltä. Kyllä, mutta harvemmin näin on käynyt. Varmaan siis esimerkiksi jos Lauri Holoppa, joka lähti uusnatsiliikkeestä ja täysin sitten niin kuin kääntöstä vastaan, niin varmaan siinä niin kuin vaiheessa, kun se on oikeasti ollut itsekriittinen ja muuta, ja se on alkanut oikeasti olla silleen, mitä vittua tämä on, niin jos se oli siinä vaiheessa, että mä olisin vaan keskustellaan, niin se varmaan voisi olla, että se olisi ollut järkevää dialogia silloin. Mutta tämmöiset ihmisetkin kuin minä, ja siis mun Holoppa, ja mä en olisi koskaan ollut natsi, mutta siis kun mullakin oli alt-right-maisia näkemyksiä, niin ei se ollut dialogin johdosta, mistä mä niin kuin aloin purkamaan niitä, vaan siis se, että kun oli monologeja, oli ihmisiä, jotka oli puhunut jostain tietoista asioista, mä pystyin lukemaan niitä puheenvuoroja ja itse heijastamaan silleen, että okei, tämä tyyppi sanoo tätä ja tätä ja tätä. Enpä sitä ajatellutkaan. Ja kun mä voin inttää semmoisen kanssa, mulla ei kommunikaatiot yhteyttä, mä vaan luen sitä tekstiä, se on yksi suuntaista kommunikaatiota, niin mä en pysty inttäällä joka ikäisestä pointista, vaan mä joudun oikeasti vaan ottaa sen sisään, niin se muutti paljon enemmän mua ihmisenä. Kaikista vitun pahimpia ihmisiä oli tämmöiset saatana vitun dialoginikkarit, jotka tuli sillä tavalla, niin että joo, sulla tää pointti siitä, että kaikki naiset on ihan vitun perseestä. Aika radikaali näkemys, mutta joo, mä jollakin tavalla ymmärtää ton näkemyksen, että jos se rakentuu tällä ja tällä tavalla, mutta ootko sä koskaan miettinyt, että niinku Se ei tehnyt mitään muuta kuin myönnytti mulle sitä, että mulla on joku ihan validi näkemys vihata kaikkia naisia. Et se ei ollut mikään semmoinen, niin kuin, et se olisi osoittanut jotain, koska mä pystyn ihan helposti vaan palaamaan jatkuvasti joihinkin omiin keloihin, mistä sun tahansa asiasta, jos tulee jotain vasta-argumentteja. Tämmöinen myönnytysdialogi, niin se oikeasti vaan vahvisti sitä. Ja sitten kun tuli tyyppi, jotka sanoi mulle suoraan, että haista vittu misogynistä, niin mulla oli enemmän semmoista niin kuin pohjaa sit siihen, että niin kuin se on joku syy, että niin moni sanoo mulle tätä samaa, niin kuin ehkä mun pitäisi katsoa peiliin, koska miksi tää reagoi näin vahvasti mun heittoihin? Pitäisiköhän mun jotenkin olla itse kriittinen? Joo. Ja voi vittu, sä et, ja kukaan, joka on sillä tavalla, mä oon nyt tässä dialogissa, mä nyt jo oon hyvin kärsivällinen ja käytän vain tässä minun rationaalista mieltä ja evidenssejä. Suuri intelligentsia, tämmönen sankari tässä, niin kuin, että vittu et oo. Sä oot vai vitu itsekeskeinen ihminen. Joo, vähän hyvä lopettaa.